Meille tulee nyt erikoissyyttäjä Pia Mäenpää, joka on myös meidän Barnahus-hankkeen syyttäjä, kertomaan siitä, että milloin ja millä edellytyksillä henkisen väkivallan pitäisi olla tai milloin se on rikos, jos ajatellaan ihan meidän lainsäädäntöä ja prosesseja. Ole hyvä, Pia. Kiitos, ja tarkastetaan ensin, että ääni kuuluu. Eli kuuluu. Ja itse olen tässä lähtenyt tarkastelemaan asiaa, kun aika on niin lyhyt, kun meillä on kysymys, milloin ja millä edellytyksellä henkinen väkivalta on rangaistava rikos, niin tietenkin lähtökohtana on sitten rikoslaki. Ja tässä kohti voi sanoa, että tietenkin rikoslaista voi löytyä ja löytyykin per yksittäistapaus muitakin tunnusmerkistöjä, jotka tulee sitten mahdollisesti sovellettavaksi, mutta tässä nyt sitten pääpaino on tämän pahoinpitelyrikoksen tunnusmerkistön kautta lähestyä tätä asiaa. Ja siellä tosiaan meillä on se mahdollisuus, eli kun pahoinpitelyrikoksen tunnusmerkistössä on se, että tekee toiselle ruumiillista väkivaltaa tai sitten tällaista väkivaltaa tekemättä vahingoittaa toisen terveyttä, aiheuttaa kipua ja niin edelleen. Eli tästähän siinä henkisessä väkivallassa sitten on kyse, eli ei tehdä ruumiillista väkivaltaa, mutta vahingoitetaan jollain menettelyllä toisen terveyttä. Ja aivan samalla lailla sitten tämä perustunnusmerkistö juoksee tietenkin lievään tekoon muotoon ja sitten taas törkeä, jossa sitten varsinkin näissä lapsiin kohdistuvissa sitten se kvalifiointiperuste yleensä antoi kakkoskohta, eli erityisen raalla ja tai julmalla tavalla, esimerkiksi kun puolustuskyvyttömään lapseen kohdistuu sitten pahoinpitelyä. Mutta nyt kun lähdetään käymään tunnusmerkistöä, niin sikäli meillä tuo tunnusmerkistön luonneedellytykset, eli terveysvahinkona meillä pidetään fyysisiä, psyykkisiä ja funktionaalisia, eli joku toimintakyky voi mennä. Ja kivulla sitten ymmärretään ja on ymmärretty vain fyysistä kipua ja sitten tiedottomaan tai vastaavaan tilaan. Yleensä se on sitten jonkun aineen antaminen, huumaaminen näissä tilanteissa. Ja sitten kun noita esitöitä tarkastelee, niin nimenomaisesti sitten se terveyden vahingoittuminen ei rajoitu vaan ruumiillisen vamman tai sairauden aiheuttamiseen, vaan hyvin laajalla skaalalla, eli siellä on sitten mielisairaudet ja mielenterveyden häiriöt ja niin kuin tuossa edellä jonkinlainen toimintakyvyn menetys. Ja sitten kun me jälleen tarkastellaan sitä tunnusmerkistöä, niin se oleellinen asia on, että vahingoittaa toisen terveyttä. Ja tämä on sitten se kulmakysymys juurikin näissä henkisen väkivallan tapauksissa, koska se kysymys on siitä, että tahallisesti aiheutetaan joku seuraus. Sikäli se seurauksen aiheuttamisen tapa on samantekevä, eli niin kuin tuolla esitöissä sanotaan, niin periaatteessa hyvin pitelmälläkin voi syyllistyä pahoinpitelyyn, eli se pahoinpitelemällä niin kuin yleiskielisessä merkityksessä, mitä siihen mielletään, niin sen ei tarvitse olla sitä. Ja aika monesti näissä henkisen väkivallan jutuissa onkin kysymys siitä, että joku oikeasti uskoo tekevänsä jotain hyvää, vaikka jättämällä jonkun lääkityksen antamatta esimerkiksi. Ja sitten pohditaan sitä, että no joo, se voi olla tämä aiheuttamisen tapa, mutta sitten lähdetään miettimään, kun mennään kohta seuraaville dialle, että täyttyykö sitten tahallisuus taas niissä jutuissa. Mutta henkinen väkivalta, joka vahingoittaa mielenterveyttä, niin kuuluu tähän terveyden vahingoittamisen tunnusmerkistöalaan. Eli psyykkiset seuraukset kuuluu siihen terveyden vahingoittamisen alaan. Mutta tässä on nyt sitten se clue, miksi varsin monesti se juttu jää viimeistään syyttäjän pöydälle. Eli ne on oltava jollain lailla todettavissa. Eli se terveys, sen tulee vahingoittua konkreettisesti. Ja tuossa äskeisessä vilahtikin tämä sana, että on omiaan, mikä sitten meillä seksuaalirikoksissa on tunnusmerkistötekijänä, niin se ei sitten riitä tässä pahoinpitelytunnusmerkistön osalta, kun joka tunnusmerkistö pitää olla käsillä. Ja näissä tilanteissa
onko se sitten valitettavaa vai mikä, mutta harvoin me saadaan sitä lääketieteellistä näyttöä, eli semmoista lääkärin lausuntoa, joka suoraan toteaa, ottaa kantaa, että terveys on vahingoittunut miten, tai ainakin niin, että ainakin osaksi tämä menettely on ollut syy-yhteydessä siihen, että mitä seurauksia lapselta sitten on havaittu, oli se sitten ahdistusta, masennusta tai mitä vaan. Ja tämä on se haaste sitten tietenkin tässä, kun mietitään, että täyttyykö pahoinpitely rikoksen tunnusmerkistä. Eli on eri asia, että menettely on omiaan vahingoittumaan, kun taas mitä tuo tunnusmerkistö edellyttää. Eli terveys on vahingoituttava ja siitä on sitten se näyttö esitettävä. Ja sitten tietenkin se ei vielä pysähdy tähän, kun me tarkastellaan tätä tunnusmerkistöä, vaan kaikki pääosin tuolla rikoslaissa, totta kai siellä on myös laiminlyöntirikoksia ja tuottamukseen, huolimattomuuteen perustuvia rikoksia, mutta tässä pahoinpitelyssä se on rangaistavana vain tahallisena. Ja siltä osin sitten tyypillisesti näissä tilanteissa totta kai on matkan varrelle tullut myös semmoisia tapauksia, joissa aidosti niin kuin on tämmöisiä ehkä jo voidaan sanoa kidutuksen omaisia piirteitä siinä henkisessäkin väkivallassa, että on tarkoituskin aiheuttaa jotakin. Mutta pääosinhan ne on sitten sitä tahallisuuden tasoa, että mitä on pitänyt ymmärtää. Eli onko pitänyt pitää varsin todennäköisenä, että tämmöisestä menettelystä aiheutuu jotain lapsen terveydelle. Ja sillä tahallisuuden tasolla pääosin näissä lapsiin kohdistuvissa, jos puhutaan siitä suuresta massasta, niin sitten tarkastelu on. Eli varsin harvoin se vanhempi niin kuin ajatuksellisesti on, ajattelee, että aiheutan ja haluan aiheuttaa ja pidän tätä varmana seurauksena tästä minun menettelystä, jota aiheutuu lapselle, vaan sitten siinä pohditaan sitä, kuinka kauan, minkälaisilla eväillä, tiedoilla vanhempi on rakennettu, että mitä hänen on pitänyt pitää varsin todennäköisenä. Ja siinä on sitten myös tämmöinen, mikä paljon kritisoitu, onko se sitten maalais-, kaupunkilais- vai arkijärki. Lähinnä arvioidaan sitä, että mitä tämmöinen keskiverto ihmisen pitäisi sitten pitää todennäköisenä sen oman menettelyn seurauksena tai seurauksista. Ja sitten tässä kohti on hyvä tuoda esille se, että myös pahoinpitely voi täyttyä myös laiminlyömällä. Eli tällöinhän me puhutaan henkilöistä, joilla on jonkun aseman perusteella tietty velvollisuus huolehtia lapsesta. Ja yleensä se on joko vanhempi huoltaja, sijaisvanhempi tai joku muu tosiasiallinen asema. Eli että hänen pitää siitä lapsen hyvinvoinnista, terveydestä, turvallisuudesta huolehtia. Ja sitten jos hän siinä roolissa sitten laiminlyö sen erityisen oikeudellisen velvollisuuden, eli estää jonkun seurauksen syntymisen, ja se perustuu tähän asemaan, yleensä se on siitä tekijän ja uhrin välisestä suhteesta syntyvä, niin voi olla, että sitten myös pahoinpitely täyttyy. Ja sitten tähän otin aika tyypillisesti se näissä jutuissa, missä laiminlyömällä sitten mahdollisesti on katsottu tämä pahoinpitelyn täyttyneen, niin ne on sitten tämmöisiä fyysisen, psyykkisen, sosiaalisen kehityksen viivästymiä, joita lapsessa on sitten todettu. Ja ne sitten rinnastetaan tähän ruumiillisiin vammoihin, sairauksiin, mielisairauksiin, mielenterveyden häiriöihin, mitä tuossa äsken käytiin läpi, eli mitä lainsäätäjä on sitten tarkoittanut sillä terveyden vahingoittumisella. Tässä on sitten aika, itse ajattelen, tämmöisiä krouveja esimerkkejä ja seuraavaksi. Ja se on ehkä nyt se, mihin tuohon edellinen puhuja päätyi, että sieltä aina jotain viitettä tulee siitä henkisestä pahoinpitelystä, mutta varsinaisesti se tutkinta ei siihen ehkä keskity, koska siinä vaiheessa ei oikeastaan ole mitään semmoisia ulospäin havaittavia seikkoja näkynyt, että joku voisi siitä ilmoituksen tehdä. Harvoin on niin kiinteitä suhteita siihen lapseen, että esimerkiksi sosiaalityöntekijällä, koululla tai muulla, että
he osaisi nyt suoraan tehdä tutkintapyynnön, että nyt on jotain henkistä väkivaltaa, vaan siellä on sitten joku tämmöinen fyysinen asia, mihin voidaan kiinnittää huomiota ja se tutkinta lähtee siitä. Mutta ehkä meidän tässä esitutkinta- ja syyttäjäpuolellakin, kun ollaan mukana siinä esitutkinnassa, niin aina, jos vähänkin viitteitä on, niin siellä sitten se yksi hypoteesi pitäisikin olla, että henkinen väkivalta, jotta se tulee edes tutkituksi ja noteratuksi. Eli sehän on sitten vaan se, että otetaanko se siellä esille, koska yleensä ihmiset ei silleen, varsinkaan lapset, ilman kysymättä välttämättä kyllä tuota tämän kaltaista, varsinkin kun he ei tiedä, mitä pienemmästä lapsesta on kyse, että tämä nyt olisi mitenkään poikkeuksellista, koska se kokemus heillä on vain siitä omasta perheestä, miten asioita hoidetaan. Mutta, ja sitten toinen asia tähän esimerkkien taustalla, että miksi aika monesti sitten ne on, niin kuin sanoin, aika krouja, jotka päätyy syyttäjän pöydältäkin vielä eteenpäin tuomioistuimeen, on se, että jos näistä ottaa vain yksittäisen, että lasta on seisotettu asennossa eikä saa liikkua. Jos se olisi vain yksittäinen tekomuoto, niin aika harvoin, jos koskaan, ollaan sitten saatu sellaista lääkärinlausuntoa, että se tekotapa on aiheuttanut terveyden vahingoittumisen. Eli yleensä sitten edellyttää, että näitä siinä jollain aikavälillä tulee ilmi useita. Ja kuten tuossa aiemmissa puheenvuoroissa, yleensä sinne sitten liittyy jonkinlaista sitä fyysistä väkivaltaa. Eli on, että on väkivaltaa tehden ja väkivaltaa tekemättä. Sitten se pahoinpitely täyttyy. Ja silloin, kun on näitä monenlaisia, niin on sitten ainakin oma kokemus sieltä terveydenhuollosta saatu sitä lääketieteellistä näyttöä, että se lausunto on, että ainakin osaksi tämä on syy-yhteydessä siihen, mitä siltä lapselta sitten todetaan. Oli se sitten henkisellä puolella, fyysisellä puolella liittyen siihen kehitykseen tai sitten ihan tämmöisiä mielenterveysasioita, psyykkisiä oireita, ahdistusta, masennusta, jotain käytöshäiriötä tässä tilanteessa. Ja tässäkin on nyt sitten esimerkki, miten niin kuin olennainen se on, kun tämän tunnusmerkistön kautta sitä asiaa lähestyy. Eli elävästä elämästä vähän muokattuen näitä tekotapoja, niin toisessa ei ollut sitä lääkärin lausuntoa. Hyvin vastaavanlaisesta oli rinnan perheessä eri lapsiin sitä toimintaa, näiden lisäksi myös fyysistä, mutta toisen lapsen kohdalta ei ollut lääkärin lausuntoa, eli hänellä ei ollut mitään semmoista hoitosuhdetta, hän ei ollut sitten näiden ilmitulonkaan jälkeen jostain syystä, häntä ei ollut, oli ohjattu, mutta ei ollut hakeutunut eikä mennyt eikä huolehdittu, että hän menee, niin ei ollut semmoista kontaktia terveydenhuoltoon, mistä olisi edes voitu saada lausuntoa siitä, että onko terveys vahingoittunut näiden väkivaltaa tekemättä tekotapojen osalta. Ja näin ollen sitten, kun ei vaikka kuinka verrattiin, että sisaruksella on lääkärin lausuntoja, on todettu, niin kun ei tämän yksittäisen lapsen kohdalla semmoista lääkärin lausuntoa ollut, niin sitten se väkivaltaa tekemättä osuus hylättiin, koska se tunnusmerkistö jotenkin edellyttää, että se pitää olla todettavissa. Kaikki sanoo, että on se omiaan, mutta kun ei ollut sitä, että se on tosiasiallisesti konkreettisesti vahingoittunut, niin siltä osin ei sitten pahoinpitely täyttynyt. Ja sitten taas toisen lapsen osalta, kun oli hoitosuhde, ja näissä tapauksissa yleensä se sitten, kun on jo pidempiaikainen, niin sieltä sitten osataan arvioida sitä sen hetkistä tilaa sen jälkeen ja sitä kauttakin myös arvioida sitä, onko se parantunut lapsen tilanne ja niin edelleen, niin kyetään lausumaan sit siitä asiasta, että onko se terveys vahingoittunut.
Ja edelleen esimerkkejä tältä osin. Tässä on osin myös tuohon, mihin äsken viittasin, se, että on laiminlyönyt velvollisuutensa. Ja lähinnä nyt sitten esimerkkinä myös sen takia, että nähdään, että miten moninaista se voi olla sitten se suora henkinen väkivalta tai sitten tämä osa tekotapaa eli väkivaltaa tekemättä. Eli se voi olla kaikenlaista. Se voi olla sitä alistavaa, loukkaavaa käytöstä, eristämistä, rajoittamista kohtelemalla eriarvoisesti. Ja sitten on tätä muunlaista toimintaa, joka liittyy pitkälle sitten siihen hoitoon. Eli se ei ole sitten asianmukaista. Ja nimenomaan sitten tässä se yksi osa oli, että huoltajina ovat sitten olleet velvollisia huolehtimaan lapsen kehityksestä ja hyvinvoinnista näihin liittyen neuvolakäyntiin ja koulunkäyntiin ja hoitoon. Ja tässä sitten taas oli hyvä lääketieteellinen näyttö siitä, kun oli lapsi otettu huostaan ja nähty, miten hänen kehitys lähti ihan eri lailla kehittymään siellä sijaishoidossa verrattuna sit siihen aikaisempaan tekoaikaan todettavissa olevaan. Ja näin sitten, en kaikkia oikeusasteita tähän siteerannut, mutta taas mikä se olennainen näissä on, niin kuten hovioikeus tuolla toteaa, että asiassa esitetyn lääketieteellisen todistelun perusteella on se syy-yhteys. Ja ei ole tullut muita tekijöitä, jotka selittäisi niitä todettuja terveyden vahingoittumisen ilmenemiä. Ja näin ollen sitten ei ole jäänyt vartettavaa epäilyä. Ja edelleen taas sitten on siihen heidän asemaansa ja tähän tahallisuuteen, mikä on se toinen olennainen asia näissä. Eli että näissä olosuhteissa heidän on täytynyt ymmärtää, että heidän menettelynsä ja laiminlyöntinsä varsin todennäköinen seuraus on tämä asianomistajan terveyden vahingoittuminen. Eli sitten jos summa summarum, niin henkinen väkivalta voi täyttää pahoinpitelyrikoksen. Sinällään meidän tunnusmerkistö on rakennettu niin, että nykyisen säätelyn osalta, jos nämä tietyt asiat tulee selvitetyksi ja näytetyksi, niin ei ole estettä. Mutta niin kuin sanoin ja tuossa aikaisemminkin puhuja viittasi, niin se on eri asia, miten siinä yksittäistapauksessa ne nousee, nouseeko ollenkaan esille, vaan sellaisena epämääräisyyksinä, mistä ei ehkä oikein saada kiinni, koska jälleen taas täällä tällä puolella, kun poliisi lähtee sitä selvittämään, niin siellä on se syytä epäillä rikos, se on hyvin matala, on jotain seikkoja, mitkä puhuu sen puolesta, mutta sitten kun sitä lähdetään selvittämään, niin ihan niin kuin kaikissa näissä lapsiin kohdistuvissa rikosepäilyissä, niin sitten se lapsen oma kertomus on se olennainen näyttö, niin sitten se on aina kysymysmerkki, miten hän kykenee sen kertomaan, avaamaan, mitä se on. Ja sitten se toinen asia, jos lapsella ei ole sitä aikaisempaa hoitosuhdetta, että se on vaan tämä normaali neuvolakäynnit, jossa se ei varsinaisesti ole ilmi tullut esimerkiksi, kun ehkä jonain sivulauseessa, mutta sitä ei ole ehkä sit noteerattu. Ja lapsella ei ole sitä hoitosuhdetta, eikä aina sitten, vaikka tämä tulee ilmi ja vaikka ehkä sinne ohjataan, niin riippuen sitten taas perheistä, joissa lasta ei oteta huostaan, isossa osassa perhe jatkaa elämää ja lapsi jää perheeseen, niin sitten lasta ei viedäkään mihinkään. Ja sitten ei saada sitä riittävän pitkäjänteistä, siis tarkoitan terveydenhuollossa, tietoa ja sitä lapsen vointia ja olemista,
niin siellä monesti nostetaan ne kädet pystyyn, että ei voida sanoa, että onko terveys vahingoittunut. Voidaan lausua ainoastaan se, että se on omiaan. Se on tyypillisesti semmoista. Mutta tämän lapsen kohdalla, koska aika monesti siellä on sitten monta muutakin tekijää, mitkä taas voi tyypillisesti aiheuttaa sen kaltaista oireilua, kun ei ole mitään yhtä oiretta, joka osoittaa, että on sitten jonkun rikoksen kohteeksi joutunut. Niin siinä kohti sitten todetaan, että ei ole näyttöä. Ja näin ollen se jää sitten sille pöydälle. Ja sitten tietenkin näissä tilanteissa, kun lapsi jää sinne perheeseen ja muuten, niin tietenkin tässä vaan niin kuin lainkäyttäjä aina sivusta seuraa, että miten hän sille lapselle jatkossa käy, koska havainto on, että niin kuin sanoin, suurin osa ei johda mihinkään sijoitukseen tai muuhun, että tehdäänkö sille asialle sitten mitään muuta. Ja sitten se toinen asia, vaikka tässä syyttäjän pöydällä sitten ehkä tähän astinen toi oikeuskäytäntö on sit sillä lailla, että se on jo niin krouvia, että siellä lähtökohtaisesti sitten tulee myös muut sosiaalitoimen toimenpiteet, sijoitus ja muu, niin siinä isossa massassa kuitenkaan se ei ole se seuraus. Ja nyt ehkä sitten voi sanoa, että tähän Barnahus-hankkeeseen liitännäinen, olennainen tekijä on sitten näissä tilanteissa nyt sen miettiminen, että vaikka tästä näyttöä saataisiin ja voisi todeta, että on ne todennäköiset syyt syytteen nostamiseksi jo siellä aika varhainkin, niin sitten aina kysymysmerkki, että onko se kuitenkaan se oikea tapa. Eli että ylipäänsä näissä lapsiin kohdistuvissa pahoinpitelyrikoksissa, että miten me jo siellä mahdollisimman varhain tunnistettaisiin nämä jutut ja toisaalta löydettäisiin jokaiselle yksittäiselle jutulle se oikea jatkopolku. Koska vaikka palkka tulee siitä, että rikoksia ilmoitetaan poliisille ja niitä syyttäjän pöydälle tulee, niin voi todeta, että eihän se rikosprosessimyllyn läpikäyminen sitä itse ongelmaa ratkaise eikä aina ole se paras vaihtoehto. Koska tyypillisesti se aiheuttaa sitä, että epäilty vähättelee tekoaan ja sitten asiaa pyritään mahdollisimman niin kuin vähäksi tekemään ja mitätöimään, niin se ei ole sille kokonaisuudelle hyväksi. Eli tässäkin suhteessa ehkä tarvitaan sitä rohkeutta, että siellä alkumetreillä vaikka voi todeta, että on syytä epäillä rikosta ja syyttäjäkin ottaa jotain kantaa, niin sitten löydettäisiin se muu puuttumisen muoto. Ja se olisi se tärkein pointti, että se olisi oikea-aikaista ja se on riittävää. Ja se aiheuttaa siinä perheessä muutoksen ja näin ollen se sitten koko yhteiskunnan näkökulmasta voisi olla riittävä puuttuminen, eikä millään muotoa tarkoita, että tätä ongelmaa lakaistaisiin matoalle, mutta siihen oikeatapaisesti ja oikeasuhtaisesti puututaan. Ja sitten taas ne jutut, jotka sen väkivallan laadun, oli se henkistä tai muuta, niin edellyttää, niin sitten ne juoksee sen tutkintapolun loppuun ja mahdollisesti käsitellään oikeudessa ja niin poispäin. Mutta tässä oli minun osuus ja ehkä vielä sanon, että ei pidä lukea kalvoja kuten Piru Raamattua, koska niin kuin tuossa alussa tuli sanottua, niin tämä on aika moninainen, monisyinen ja haastava aihealue. Ja tässä tosiaan lähestymistapa oli tämä pahoinpitelyrikoksen tunnusmerkistö ja monesti sitten kun tutkitaan, niin se voi täyttää laitonta uhkoista pakottamista, vapaudenriistoa ja niin edelleen, mutta tässä lyhyessä ajassa niin ajattelin, että keskitytään vaan tähän yhteen tunnusmerkistöön, jotta se avautuu sitten kaikille. Mutta kiitos. Kiitos. Pia, mä otan tähän muutaman kysymyksen sulle vielä loppuun, jos pystytkö vastaamaan. Joo. Siitä se kuuluu. Mistäs me aloitettaisiin? Mä voisin, jos mä otan vaikka kolme kysymystä täältä, mutta ensimmäinen vaikka semmoinen, että jos epäilen, että lapsi on kokenut henkistä väkivaltaa, niin pitääkö silloin lastensuojeluilmoituksen lisäksi tehdä myös rikosilmoitus? No lähtökohta, eihän se erittele se ilmoitusvelvollisuus, siellä on mainittu vaan nämä rikokset, pahoinpitely ja niin kuin sanoin, niin tunnusmerkistö kattaa molemmat.
Eli totta kai lähtökohtaisesti pitäisi. Mutta se on sitten eri asia, mihin se johtaa. Mm. Mutta että sinällään siinä ilmoitusvelvollisuudessa ei ole millään lailla eritelty niin kuin väkivallan laatua ja muotoa, niin, vaan että jos se taso pahoinpitely niillä tiedoilla täyttyisi, niin silloin se ilmoitusvelvollisuus kattaa. Eli toisin sanoen rikosilmoituksen tekeminenkin voi tulla kyseeseen, mutta niin kuin tässä ollaan kuultu, niin tämän henkisen väkivallan käsitteen alle mahtuu hyvin monenlaista, että siinä voi esimerkiksi sitten konsultoida, kyllä, jos on epävarma ihan poliisia vaikka suoraan. Sitten toinen kysymys, mikä on rikoksen vanhenemisaika näissä tapauksissa? Esimerkiksi miten nopeasti vaikka lääkärin lausunto pitäisi hakea? No, pahoinpitelyrikos taas, niin kuin sanoin, se ei tee eroa, mikä se tekotapa, jos tämän perusmuotoisen, niin se vanhenee 5 vuodessa. Eli se menee ihan sen tunnusmerkistön mukaisesti. Hyvä. Ja sitten vielä viimeisenä, tai oikeastaan ehkä otan tällaisen kommentin täällä, katsoja toteaa, että itsekin miettii, että onko tärkeintä saada rangaistus vai apua tilanteeseen vai sekä että. Tärkeintä olisi, ettei apu jäisi saamatta. Ja tästä varmaan on niin kuin helppo olla samaa mieltä, että tavallaan, tai Pia avasit tuossa tosi hyvin lopuksi sitä, että Barnahus-hankkeen yksi keskeisistä tavoitteista olisi se, että me pystyttäisiin niin kuin tavallaan niin kuin segmentoimaan niitä tapauksia, että se tarkoituksenmukainen ja tietenkin myös lainsäädännön mukainen, mutta erityisesti lapsen edun mukainen vastaus kaikkiin tapauksiin. Eli se on hyvin niin kuin yksilöllistä sitten loppuviimeksi. Kyllä. Pitää aina yksittäiset tapaukset arvioida erikseen. Ja varmaan meidän niin kuin pitää sitä ajattelua niin kuin laajemmankin keskusteluttaa, ja jotta kaikki se ymmärtää, koska monesti tietenkin jokainen siltä omalta segmentiltä ajattelee, niin turvaa vaan sen, että ainakin oman velvollisuuteni tekisin, eikä sitten niin kuin uskalleta se oma hiekkalaatikon yli mennä ja juuri esimerkiksi miettiä sitä lapsen etua, koska se voi olla, että lapsen etu onkin nyt tässä tilanteessa, että syytettä ei nosteta ja se puidaan muilla keinoin, mutta siihen puututaan ja se lapsi tulee kuulluksi. Ja tässä tullaan varmaan taas moniammatilliseen yhteistyöhön myös. Kyllä. Ja siihen sujuvaan tiedonvaihtoon. Juurikin. Ja keskusteluun. Voin lyhyesti kommentoida vielä, täällä oli kysytty, että onko tietoa siitä, kuinka usein lapsi tai nuori päättyy sijoitukseen tai huostaanottoon, jos tutkinnassa ei nosteta tai tutkinnan jälkeen ei nosteta syytteitä, mutta viitteitä selkeästä henkisestä väkivallasta on. Mä luulen, että tällä tavalla ei ole tilastoitu sijoituksia tai huostaanottoja, että olisi suoraan poimittavissa se henkinen väkivalta siellä niin kuin, että onko se ollut taustalla, mutta jonkun verran esimerkiksi oikeuspsykologian yksikön aineistosta kyllä näitä tapauksia on, mutta silloin tietysti puhutaan näistä sen tyyppisistä tilanteista vähän, mitä tässä Piakin esityksessään avasi.